Sofia Muinoselle. Uusi kierros täytyy 9.07. Tuomo Mäkelä, kahdeksan kierrosta, 11.44. Sofia Muinonen, 8. kierrosta 12.10. Tomi Mäkelälle 9 kierrosta täyttyy 13.15. Sofia Muinoselle 9 kierrosta täyttyy aivan hetken kuluttua 13.40. Miten
Tomi Mäkelä, hetken kuluttua 4000 metriä, 10 kierrosta täyttyy. 14, 45. Hyvä Mikko! Siihen mukaan, älä pääse karkuun! Sofia Kuinonen, 4 kilometriin. Hyvä Otto! Asanna! Tomi Mäkelä, hetken kuluttua 11 kierrosta täynnä, 16. Mä Mikko, jaksaa nytten! Kuusi toista, 37, 11 kierrosta, Sofia Muinonen. Rosanna! Viimeiselle kierrokselle Tomi Mäkelä. Tasa 17 minuuttia näytti kello. Sofia Kuinonen myös viimeiselle kierrokselle ja Sofia menee hyvää vauhtia. 17.20. 17-vuotiaiden tilastokärki on Taika Nummi Espoon tappiossa 19.56. Kauden kotimaisen kärjen voi jo nyt luvata Sofialle. Kunhan tulee maaliin ja Sofialla vaan vauhti kiihtyy. Toista kierrosta 17.45 Tomi Mäkelälle. Sofia Muinonen, 12 kierrosta täyttyy aivan hetken kuluttua 12.01. Ensimmäisenä maaliin Tomi Mäkelä, 18.25 epävirallisesti. Sofia Muinosen kova kiri lopussa. Muinonen maaliin näin epävirallisesti 18.38. Maaliin Topias Kajan.
Tuomo Vanhanen. Hyvä ottoa.